Tam tam taram tam tam. Näin soiton kuulen. Tam tam taram tam tam. Näin onnistuu. Ja mitkä ovat tunnelmat? No voi vittu. Siinä on rakentaa joku. No mitä? Kiskohalli. Ei kai. Ei täällä oo ketään. Marianne! Come on, come on. Come on, come on. Mitä, vessa vai? Hän on siellä. Come on, come on. Miksi toi uffa on tuolla? Mikä? No, mennään pois. En mä uskalla. Pitää mennä suihkuun juomaan. Me oltiin Heidin kanssa talvella tuolla lämmiteltiin sormia. Onko se joku alasti? Mitä nyt kamerat esiin? Ja näin se suorittaa operaation.